kolmas päivä helmikuuta 2018. Nyt kootaan materiaalia tuosta Saksan tilanteesta, energiakäänteestä. Vihdoin ja viimein sai jotakin konkreettista materiaalia. Suomessahan tätä on sensuroitu koko ajan. Sitä ei saa niin kuin mistä. Tämäkin on ties mistä, josta ulkomaiden tilastoista koottu. Mutta otetaan tässä muutama nyanssi katsottavaksi. Tämä on Raun. Tuossa te näette sen koodin. Siis tuossa, mikä tämä on tämä sivusto. Ja tässä on hyvin tyypillistä. Ensinnäkin niin aina ihmetellään sitä, että kun tässä on vuodesta, siis 15 vuoden jakso, 2002 on ensimmäinen ja 2017 on viimeinen, eli 15 vuoden jakso. Ja aina kun puhutaan Saksan teollisuuden energiakäänteestä, niin aina puhutaan sitä, että Saksa ei ole pystynyt vähentämään kivihiilen kulutusta. Se on aina se keskeinen juttu, mihin vedotaan. Mutta mikä siellä todellisuudessa on taustalla? Nyt te vihdoin ja viimein näette sen aiton asian. Eli lähtökohtaisesti asetelma on tämä, että tuolla 2002 Saksan kulutus oli, onko tämä nyt sitten, jo gigawatti, teho gigawattituntina. Siis Saksat kulutti 2002 hiukan yli 100 000 gigawattituntia. Ja sitten kun mennään tänne loppujaksolle, niin näette, Saksa on lähes kaksinkertaistanut energiakulutuksensa. Tuossa on 202. Ja yksi keskeinen, mitä tulee heti, tästä pystytään näkemään. Tuossa on vesi, on tuo sininen alhaalla. Ja biomassa on vihreä. Biomassan osuus on noussut moninkertaiseksi tänä aikana. Se on jostakin millistä tuolta noussut. Se on varmaan ainakin nelinkertaistunut se biomassan osuus tuossa. Samana aikana ydinvoima on tämä punainen, niin ydinvoiman osuus on pudonnut, eli 2012 kun se puolitettiin, niin se on pidetty täällä. Se on vaan laskenut koko aika. Sitten se on näitä, niin kuin näette, siinä on ruskea hiili, kova hiili, mineraaliöljy, kaasut, eli nämä osuudet. Ja niin kuin näette, kokonaisvaltaisesti Saksa on pystynyt pudottamaan fossiilisten osuuden 1080. Täällä se on enää, se on noin 70, ja sitten kun vielä huomioida, että se on, tämä biomassaosuus on noussut, niin se on pudonnut selvästi. Mutta tämä illuusio luodaan sillä, että Saksa on tosiaankin niin valtavasti energiakulutuksen nousussa koko ajan. Ja kaikki tämä kasvu, niin se on tehty sitten tässä, että kaasun osuutta on pikkasen nostettu. Se on tämä kaasu tuossa. Niin täällä se on sentin verran. Ja täällä se on 1,5%. Se on noussut 50% kaasun osuus tuossa. Sitä huolimatta, niin kuin näette, selvää laskua. Mutta nyt on kaikki suurin muutos on tämä. Tuo vaaleva, tämä on tuulivoima. Niin tämä on tässä alkuvaiheessa, niin tämä on tässä 5 milliä. Ja nyt kun katsotaan tämän, tässä on siis, tämä on tuuli, offshore-tuuli ja sitten on aurinko-osuus. Näette, aurinkon osuus on vasta lähtenyt tuolta jostain 7. Se on 10 vuodessa lähes nollasta lähtenyt tuolta.
Ja nyt sen osuus on, tuossa se on niin kuin milli, niin täällä sen osuus on jo sitten 20 milliä. Eli se on käytännössä 20 kertaistunut. Saksa on 20 kertaistanut aurinko-osuuden. Aivan huikea nousu jo sekin. Mutta oleellista tässäkin hommassa on se, että tosiaankin kun täällä tämä puhtaan energian osuus on 5 milliä, niin täällä sitten 15 vuoden päästä se on käytännössä jo 50 milliä. Eli tuulivoiman, offshore-tuulivoimaloitte ja aurinko-osuuden Saksa on pystynyt 10-kertaistamaan 15 vuodessa. Se on tuommoinen, kun se on 100% noussut käytännössä lähestua, niin se on tuommoinen 5% vuodessa, kun ekoenergian osuus Saksassa nousee. Ja tämä hiilen näennäinen lähes pysyvyys niin johtuu juuri siitä, että Saksan kulutus on niin räjähdysmäisesti koko ajan nousussa. Ja se koko valtava energiankulutuksen lisäys on katettu aurinkolla, tuulella, biomassoilla ja vastaavilla. Tästä puuttuu terminen energia. Se ei ole ilmeisesti Saksassa kovinkaan paljon esillä. Tai sitten tämä taulukko vai tunne sitä. Mutta tämä on huikea materiaali. Katsotaan nyt sitten vielä. Ja tämä on varsin uutta. Tosiaan tämä on 2017. Ja sitten on tyypillistä tällä käyrällä, että mä en saa esimerkiksi tästä otettua suora tätä käyrää levityksiä. Se on estetty. Nämä on liittyy just näihin supon systeemeihin. Elikkä tässä nyt niin kuin suurin piirtein on tämä oleellinen esitettynä. On aivan uskomatonta, että mihin Saksa on pystynyt tällä systeemillä. Sitten huomaatte vielä tämä, että ydinvoiman osuus, katsotaan se vielä. Eli koko Saksan kulutus on tässä on nyt tuommoinen lähes 10 senttiä. Tuosta lähtee lähes 10 senttiä. Niin ydinvoiman osuus on enää 5%. 5 milliä tuossa. Ja alualkaisu on täällä vielä 1 sentti. Eli, ja sitten on ollut tosiaan 1 sentti ja lähes 5. Eli ydinvoiman osuus on ollut täällä alkumetreillä niin kuin luokkaa 20%. Ja nyt se on pudonnut tämän kehityksen myötä 5%. Ja katsotaan vielä. Alualkaen näiden likaisten energioiden osuus on tässä 3,5 tästä reilu 5%. 5 sentin pätkästä. Eli katsotaan nyt vielä. 3,5, 5,5. Katsotaan tuossa nyt sitten vielä. Jaettuna 5,5 on. Se on ollut 63% likaisten energioiden osuus. Ja nyt kun me mitataan tämä nykyinen tilanne. 63%. Ja nyt katsotaan tästä koko satsista. Tämä pituus on lähes 10 senttiä.
Ja siitä on näiden likaa sitten energioiden osuus. Mä en ota kaasua tähän mukaan tarkoituksella. Se on enää 3 senttiä. Eli ydinvoiman, öljyn, kivihiilen, kaasun, siis kivihiilen ja ruskohiilen osuus on pudonnut 63% alle puolen. Eli nyt se on enää 30% Saksan energiahuollosta tulee niistä. Siis ajatakaa, se on puolitettu koko tuotannosta. Eli kun puhutaan Saksan hiilidioksidipäästöstä, niin ei lainkaan huomioida tätä räjähdysmäistä energiankulutuksen kasvua siellä pohjalla, mikä ikään kuin vesittää osan tästä saavutuksesta. Ja mennään eteenpäin. Tämä oli hieno tieto kyllä tämä. Todella nostan peukkua Saksalle taas kerran.